Meitä on tuotannossa ja palvelutoiminnassa iso joukko ihmisiä eri taustoilla ja eri tavoitteilla. Meillä pääsee työhön käsiksi matalalla kynnyksellä ja saa itselleen räätälöityä ohjausta ja valmennusta pitkin matkaa. Työpisteen tuettu työ on juuri sinulle, jos sinulta puuttuu työpaikka ja tarvitset tukea oman urasi jatkosuunnitteluun. Työpiste on moderni ja monipuolinen työyhteisö. Toimimme monella alalla, tekstiili- ja puutöistä tietokoneohjelmistojen koodaamiseen. Ekologisuus on meille tärkeää. Panostamme kestävään kiertotalouteen lajittelemalla poistotekstiiliä uudelleen käytettäväksi. Meille on mahdollista tulla tukityöhön tai selvittää omia työelämävalmiuksia työkokeilussa. Uraohjaajat ja työvalmentajat auttavat työ- ja toimintakyvyn selvittämisessä sekä eteenpäin uralla ja elämässä. Sinulla on mahdollisuus tutustua liikunnan ja kulttuurin palveluihin. Työn ohessa on mahdollista saada opetusta, jos tarvitset esimerkiksi apua digitaitoihin tai asiointi suomen kielellä on hankalaa. Koko tämän ajan olet työsuhteessa. Teet töitä ja saat palkkaa työstäsi. Työsuhteen myötä sinulle muodostuu selkeä toimintasuunnitelma tulevaisuuteen. Et jää yksin, kanssasi ovat työkaverit, saat ohjausta ja valmennusta sitä mukaan kuin edistyt. Enemmän kuin työsuhde, työn alla tulevaisuus.